tekniikan maailma 5-7 vuodelta. No niin, tervehdys taas ja tervetuloa jälleen kerran tänne Kalliomäen ullakolle. Täällä olisi nyt sitten tarkoitus aloittaa nämä tyhjennys- ja raipaustyöt. Eli aletaan pistää tältä raakalla kädellä jotain tavaraa roskiin ja sitten paremmat tavarat koitetaan paketoida vähän pienempään tilaa ja sitten aletaan organisoimaan niitä tänne tämän vintin toiseen päätyyn ja yläorsille siksi aikaa, että pystyy sitten toteuttamaan tähän sen lisäeristyksen. Mutta joo, sen pidemmittä puheitta, niin eiköhän vaan ryhdytä hommiin. Otetaan tosta vielä ulkoa sähköä, niin saadaan valo tänne tämän ottalampun lisäksi. No niin. No tästä voisi aloittaa nyt ainakin sillä, että pakataan näitä lelurekka-aihioita tuohon laatikkoon. Tää nyt näkyy oleva vähän kärsinyt jostakin kosteudesta. Varmaan ollut vuotavan kohdan alla tämä, mutta pistetään kumminkin kaikki nämä tuonne laatikkoon talteen toistaiseksi. Nippanappa ne siihen mahtuu. Siinä on joku tämmönen kimpisaavi. Kaikki palat taitaa olla tallessa, niin katsotaan sekin siitä korjuun. Ei heitetä sitä pois. Siinä on tuo metallipantakin näköjään ehjä. Tämä tästä johonkin korjuuseen. Sitten nämä karamellirasiat kanssa talteen. Kaikki jotakin laudanpätkiä. Osa on niin liimattujakin.
Ei hirveän kaksisia. Pistääkö nämä joutaa ehkä polttopuuksi enemmänkin. Ne on vähän tuommoisia juu. Ei mitään kovin kaksisia. Sitten täällä on tämä lastenrattaiden aihio. Täällä on kyllä vanerit kärsinyt melko lailla, että tämäkin varmaan joutaa kyllä poistoon tähän täällä sisällä. Siinä jotakin jonkun pöydän jalat. Siinä on oikein tommonen pyörä ollut näköjään alla. On niissä muissa niitä tallella. 3 jalkaa. Akseli ja Anni ja King sarjakuvat siinä. Nämä pönttöuunin kuoret tänne melkein voi jättää, koska ne on aika kevyitä, siirreltäviä. Mutta mitäs täällä sitten muuta on? Tikkurillan kassi, no siellä on tapetteja sitten. Nämä melkein voisi vaikka ihan muistona säilyttää, jos ei nyt muuten. Nämä taisi olla niitä, mitä katteltiinkin. Joo, kyllä. Olisi tämä nyt sitten 89 vuodelta, että aika lailla niitä loppuaikojen tapetteja, kun täällä sitten se ensimmäinen asukas vielä asusti. Mutta tuntuisi olevan tapetteja tämä sisällä, niin kannetaan se tonne turvaan. Saan tässä sitten roskia loput. Siinä on joku ruokapöydän rakennepiirus. Tämä voisi kyllä ihan vaikka pistää. Juu, tämä on tämä talonrakentajan tekemä piirustus. Niin setäänpä tämä talteen. Se voi tänne vintille pistää ihan vaikka puulevyyn sitten koristeeksi muistoksi. Ei ole roska hän. Tämä on roska. Tämä on varmaan tuosta äskeisestä piirustuksesta. Pistetään talteen. Palkkapaperi. No, hauskoja lappuja, taidan pistää ne tonne seuraavien polvien ihmeteltäväksi. Tämäkin on hauska. Ikkunatiivistä. Superlon. Vaajakoski. Vaajakosken sokos. Vai? Pistetään sekin tuonne. Täällä on näitä kaikkia tämmöisiä törkylaatikoita. Ei ole mitään intressiä kyllä penkoa näitä sen enempää. Näistä on kaikki kolikot ja tommoset jo aiemmin tullut katsottua. Ja loppu on kyllä semmoista, että ei kiinnosta ja saa heittää suosiolla
roskikseen. No niin, täältä löytyi tämmönen pussi, jonka sisällä oli kaiken näköistä mielenkiintoista lehteä ja paperia. Siinä on Jerry Cotton vuodelta 80. Sitten on Tekniikan maailma 5-7 vuodelta. Ollut itäautoja puntarissa ja syvätarkkuutta neulan reijällä. Paristo partakonetta 1500 markkaa ja sitten Volkswagenin koeajo. Aika siistikuntoinen lehti, että pidetään tallessa. Sitten on Vanaja viesti 6-4 vuodelta. Sitten on tommonen Askon huonekalukuvasta näköjään. Tämä onkin hieno. Tosi hieno. Siistissä kunnossa. Talteen. Vähän sellainen ummehtunut haju näissä on, että ei näitä mihinkä olkkariin viitsin laittaa, mutta tämä pussi kumminkin talteen. Tässä oli näitä kaiken maailman lukkovärkkejä. Ne voitaisiin katsoa samaan paikkaan, kun tuolla piharakennuksessa on niitä. Muuten tässä taitaa olla ihan semmoista roskikseen joutavaa tämä sisältö. Hommat etenee mukavasti ja tosta voitaisiin viedä sitten näitä lasipulloja ja purkkeja tonne toiseen päähän turvaan, ettei ne mene rikki. Täällä alkaa näyttää jo paljon paremmalta, vaikka ollaan vasta pieni osa saatu raivattua. Tuo keko on nyt tuossa semmoista, mikä lähtee sitten ihan vaan sekajätteeksi. Sitten tossa on vielä noita vähän puita, mitä tarvii nostella orsille, ja sitten on tuolla 2 jätesäkkiä, niin ne on sitten lähdössä suoraan pihalle kanssa sekajätteenä. Siinä on komea kiikun jalka-aihio esimerkiksi. Sitten täällä on jotain tämmöistä koristeprofiilillista listavärkkiä. Nostetaanpa ne tonne yläorsille. Tarvii varmaan vähän siirtää tätä. Siirretäänpä tästä näitäkin vähän
likemmäs tätä ikkunaa. Tarvisi olla surkeasti jo maski täällä kyllä käytössä, sen verran pöllyä, mutta ei tuo puhetta ei taisi kuulla. Koitetaan olla pölyttämättä vaan. Katsotaanpa tosta sitten noin kiikun jalatkin tonne yläorsille talteen toistaiseksi. Mä luulen, että tässä on taas semmoista, että enemmänkin sitten jo polkkupuuta. Siinä on yksi höylänrunko. Kahvakin siinä. Vähän on jäänyt kesken tuo työkalu.
jo on siistiytynyt vintti siitä, mitä nyt tällä kertaa oli lähtökohdat. Tuolla on tuo pino nyt edelleen sitä semmoista puusepän puuta, niin se saa melkein jäädä siihen, että täytyy sitä mukaan sitten siirrellä pois alta, kun alkaa sitä remppaa tekemään ja koittaa katsoa jotain siistiä pinoa sitten niistä. Tänne tuli vielä mukavasti nämä nyt nuo vanhat kattopalkitkin näkyviin, kun lähti kaikki tuo törky tuosta päältä. Ja sitten siellä oli paljon tämmöistä varmaan rakennusvaiheesta ylijäänyttä kattopaneelia, niin pistin ne tommosiksi kulkusilloiksi nyt väliaikaisesti sitten. Ei tarvitse suoraan purujen päällä mennä. Tuossa on nyt sitten vielä 5 ja 6 säkki tuolla, niin ihan sekajätteeksi menevää tavaraa, niin siitä kanssa tyhjenee tuo nurkka aika paljon. Ja taas olla niitä pahveja kanssa tuolla takana vielä, että ne kanssa menee sitten sekajätteeksi. Ei voi pistää pahvin keräykseen niin törkysiä. Ja tuolla puolella on sitten noita tommosia, mitä on helppo liikutella sitä mukaan, kun remppaa tekee. Että nyt alkaa olla oikeasti mukavan väljät työskentelytilat täällä. Tai no siis sitten kun saa näistä säkeistä vielä eroon. Ja tosiaan sängylle tuli sitten ottaja, että sen saa täältä kanssa sitten viedä kohta puolin pois. Siinä tuli edellisellä videolla hyviä vinkkejä tähän yläpohjan remonttiin, että puhun sitä ristikoolauksesta, niin nyt oltiin sitä mieltä sitten, että se ei välttämättä ole järkevää, että menee puuta haaskuun vaan. Niin sitä voisi nyt miettiä, että jos tähän jonkinnäköiset korotuspalat laittaisi sitten ne koolingit noin päin, ihan sen takia, että saa tämän lattian siis tässä, tai parvin tässä asennossa asennettua, niin se saisi joka tapauksessa olla näin päin samassa suunnassa, mitä nuo alkuperäiset palkit, mutta lähinnä se ristikoolaus oli siitäkin mielessä, että sillä pystyisi varmaan vähän jäykistämään tätä, kun nämä on aika harvassa nämä alkuperäiset palkit ja hiukan notkolla, kun niissä ei varmastikaan ole otettu mitään huomioon, että kuinka paljon se niinku kantaa ja mikä tämä jänneväli on, kun tuo on raskasta tuommoinen eriste. Mutta en tiedä, saavuttaako sillä sitten mitään, vaikka ne siitä ristikkäisillä koolauksilla toisiinsa napauttelisi kiinni. Ja sitten siinä olisi hyvä tietysti, että vaikka jos ne korotuspalatkin laittaa, niin olisi jonkinnäköinen se katkos sitten kylmäsiltaan, semmoinen joku pellavarive suikalle tai jotain, mutta en tiedä, onko se tämmöisessä rakennuksessa kuinka välttämätöntä, että ehkä sillä hiukan paremman lopputuloksen saavuttaisi, mutta onko sitten sen arvosta, niin en tiedä todellisuudessa. Mutta näin, toivotaan, että kohta sitten alkaa tässä nämä remontit, että puutavaraa saisi ja eristettä. Tuossa vähän tuli nyt auton kanssa huolia ja auto vissiin vaatii jonkun verran remonttia ja siihen menee sitten rahaa, niin katsotaan, että mitenkä tämän aikataulun nyt sitten käy tässä remontissa. Toivottavasti saataisiin vielä talven aikana käyntiin, että siitä olisi näillekin pakkasille hyötyä. Ja tosiaan tuollahan on purujen alla ihan sitten toi Ecovillan ilmansulku siellä huoneen puolella, kun tuli pistettyä uudet kattopaneloinnit, niin siellä on paperi, sitten on koolaus ja sen jälkeen paneeli, niin ilmansulkukin on ihan kunnossa. Tässä sitten sen suhteen ei ole huolta. Mutta jees, kiitos taas oikein paljon katselusta ja nähdään sitten taas seuraavien projektien ja videoiden äärellä.